Tällä kertaa menemme Ranskaan. Lennämme Nizzaan ja sieltä sitten jollakin pelillä tai vehkeellä menemme läheiseen Antibesiin, eli Antibes. Kai se ranskaksi äänetään Antibes. Ja pakkaaminen on suoritettu asiaan kuuluvasti. Bon voyage. Taustalla näkyy meidän hotelli. Sen nimi on Zos. Täällä on lämmin. Ei varmaan 20 astetta, mutta kyllä tää tuulee aika lailla. Claude Monetin taideteos ja siellä taustalla sama kuva. Tässä on tämä huoneusto. Käytiin äsken syömässä italialaisessa ravintolassa näin ensimmäisen illan kunniaksi. Hyvää ruokaa. Eli nyt on siis vapun aatto. Sata metriä pitkä tämmönen. Bensa täällä on kutakuinkin saman hintasta kuin Suomessa. Tietysti ne vaihtelee hirveästi, mutta että tällä hetkellä näyttäisi olevan noin tommonen hinta tässä Essolla. Bonjour! 1. päivä toukokuuta eli vappu. Tänne luvattiin kovaa sadetta, mutta toistaiseksi ei ole tai on satanut vähän, mutta tällä hetkellä on poltaista, mutta tuulee ihan järjettömästi. No ei nyt ehkä järjettömästi, mutta tuulee kovaa. Hyvin mielenkiintoisia näkyjä näistä paikallisista purjelautailijoista. Sinne se kaveri lähtee tommosella liiankin hyvin. Maamme toi tuuli aika lailla reippaasti vie rouvan leijaa, mutta että ainakaan siitä ei ole nyt syyttäminen, ettei olisi tuulta alla. Tässä lienee paikallinen kaupungin talo. Hyvin pieni kahvila. Nämä on kato varmaan syötettyjä oravia, ne on niin lähelle tulee. Äännettiinkö Juan Le Pen. Juan Le Pen. Tää on niinku siinä tän Antibesin kaupungin niemialueen niinku vastakkaisella puolella. Eli me käveltiin tän niemialueen yli ja tultiin tänne. Tässä on kilometritolkulla hiekkarantaa. Meidän puolella tuolla rannassa oli hurja tuuli. Niin nyt sitten tällä puolella ei, kyllä tässä nyt hieman puhaltaa ja tälleen, mutta että juuri ja juuri.
Ei me kun muutama viikko, niin tää ranta on täys aurinkotuoleja ja auringonottajia ja uimareita. There were just a few villas surrounded by pine trees on this road. Il y a 150 ans, c'était Just kun päästiin tähän ravintolaan syömään, yhtään ei satanut. Nyt me ollaan oltu täällä 10 minuuttia. Äsken täällä satoi ihan hirveästi, kun oltiin syömässä, mutta nyt sitten on huomattavasti lepposampi tämä sade. Rouva sai kielon ja kaikkea. Toukokuun 2. päivä ja reissumme jatkuu. Tänään ei ennusteen mukaan, eikä oikeastaan kun katselee ympärillekin niin taivaalle, niin ei varmaankaan ole niin sateinen päivä kuin oli eilen. Mehän emme tosin kastuneet, meillä oli hyvä tuuri, mutta vettä kyllä tuli yhden jos toisenkin kerran. Hyvät mahdollisuudet oli. Nyt ollaan lähdössä Cannes'iin, eli Cannesiin junalla. Ja mennään vaikka tuonne kasinolle ekaksi. Tuossa mun takana on aika hienoja hotelleita. Ehkä ne on hienoja, en mä tiedä. Mutta ihan kivan näköistä. Aurinkokin paistaa, eiliseen verrattuna vähän kirkkaampi päivä. Näet samalla tavalla ne vauvat täällä itkee kuin Suomessa. Se mennyt pari päivää kyllä niin, että ei kesästä. Tai no joo, vettä on satanut ihan niin kuin kesällä. Mutta nyt on aurinkoista ja lämmintä, vihreitä. Hetken kuluttua nousen punaisella matolla ylös korkeuksiin. Tänne Cannesin filmifestivaalien kuuluisien henkilöiden punaisen maton ohjaamana. Tai siis silleen. 大眼睛睁大，不要戴，不要戴。 Mitäs mä sanoin? Presidentti René Cassinin puisto. Tää on vähän tämmönen niinku Pariisissakin on niitä puistoja, mutta tää on vaan tänne minikokoinen. Retkemme Cannes'iin sujui oikein mukavasti. Sain sieltä uuden hatun. Meillä siis välimatka tässä niin kuin näiden kaupunkien välillä on tosi pieni. Eli meillä meni ehkä 10 minuuttia junamatkaan Cannesista tänne Antibesiin. Näppärästi kulki. Ja nyt täällä on ensimmäistä kertaa koko viikolla niin kuin aivan todella täydellisen kirkas, kaunis, aurinkoinen kesäpäivä. Olemme menossa tuonne Antipesin länsipuolella kukkulan päällä olevalle majakalle, mikäli jaksamme kiivetä sen mäen. Siinä on kuulemma aika kova mäki. Nuo on tommoset, jossa näyttäisi olevan Suomen liput.
purjeina, niin se on varmaan tommonen purjehduskoulu. Just tuossa Irmeli kysyi yhdeltä heppuselta, niin se heppunen sanoi, että tästä on kyllä ihan lyhyt matka sinne majakalle. Mutta lyhyt matkakin voi olla pitkä matka, jos matka on pitkä ja vuorinen. Tai vaikka se on lyhyt ja vuorinen. Mutta upea näköala tästä on tuonne kaupungille. Eiks vaan? Täällä on siis sähköautoja tosi paljon. Semmoista lujaa laatua ei muuten ole. Mä oon nähnyt koko viikolla yhden Nissanin. Kaiken maailman pösöä ja rellua ja sitikkaa löytyy ja saksalaisautoja, mutta ei niinku kunnollisia. Mutta jatkamme matkaa ylös hitaasti, mutta varmasti. Voisin sanoa, että erittäin hitaasti ja erittäin varmasti. Mutta mihinkäs meillä vanhoilla variksilla mihinkään kiire olisi. En edes yritä sanoa tuota kyltin tekstiä. Tässä on tehty tähän kivipolulle joku tämmönen mielenkiintoinen ojaratkaisu. Pohdimme tässä, että miksi tässä ei ojaa niinkään, vaan nämä pylväät tässä, että minkä takia tässä on tämmöiset kivipylväät. Näinhän se on, että missä päin maailmaa tahansa kulkee, niin näitä kirkkoja tulee kuvatuksi. Mutta ei se mitään, onhan nämä hienoja. Noin. Ton majakan takia tänne mäelle kiivettiin ja tavallaan se kannatti. Sitä mä en oikeastaan ollut huomannutkaan, että tässä vieressä on ihan toi kirkko. Sitten siellä on tommonen mukava pikku kahvila, missä me juotiin mehut. Ja tää on ihan oikein suositeltava retkikohde. On varmaankin 3. päivä toukokuuta. Kello on paikallista aikaa 8:30, vähän yli. Eli kotimaassahan kello on 9:30. On täällä aika hyvin valosaa muuten vielä tähän aikaan. Kun ottaa huomioon, että me ollaan kuitenkin ainakin 2500 kilometriä etelämpänä kuin mitä koti on. On lauantai 4. päivä toukokuuta ja me olemme nyt sitten lähdössä pois täältä. No niin, tässä Ranskan matkaajat ovat jo bussissa. Nyt ovat Ranskan matkaajat menossa Nizzan kaupunkiin tämmöisellä raitiovaunulla, joka menee suoraan lentokentältä kaupunkiin. Jätimme matkatavarat eli laukun ja CPAP-laitteet tuonne lentokentän matkalaukkusäilytykseen ja tuollakin mäen päällä ollaan oltu. Meistä on kivat kuvat siellä. Kyllä. Se on kaiken. Ei just kukaan.
Vähän on sama fiilinki kuin 4 vuotta sitten, 8 vuotta sitten. Paitsi että nyt on rannalla enemmän ihmisiä kuin silloin lokakuussa 2016.